Itse taiteilija Enni Id tykkäsi teoksissaan kuvata suomalaista perinne- ja kulttuurihistoriaa. Rakkaus historiaa kohtaan syntyi jo lapsuudessa, kun kylän vanhempi väki kokoontui hänen perheensä pirttiin muistelemaan mennyttä aikaa. Enni Idin oma elämä on osa suomalaista kulttuurihistoriaa. Hän syntyi 1900-luvun alussa aviottomana lapsena ja äitinsä mentyä naimisiin kasvoi suuressa perheessä. Enni Id aloitti työnteon jo lapsena. Tytön lukuintoa ja piirustusharrastusta ei työläisperheessä katsottu hyvällä. Ennin aviomies ei myöskään tukenut vaimonsa taideharrastusta. Vasta 60-vuotiaana leskeksi jäätyön hän pystyi täysin omistautumaan taiteen tekemiseen ja luovuuteen. Ennin omin sanoin, kun maalaan, minä ajattelen.